Moikka ja tervetuloa tämän lempeän lantion avaus somaattisen yin-joogan pariin. Jos et ole koskaan aikaisemmin joogannut tai yin-joogannut, niin ei haittaa mitään. Voi ihan siitä huolimatta tulla harjoitukseen mukaan. Sulla on hyvä olla tässä harjoituksessa muutamia apuvälineitä, jos sinulta ei löydy kotoa joogatiltä tai joogapolsteria, niin ei haittaa. Voit ottaa muutaman tyynyn esimerkiksi siihen sun lähettyville, niin sillä pääsee itse asiassa jo tosi pitkälle. Sulla voi olla vaikka vähän paksumpi tyyny ja ohuempi tyyny siellä tarvittaessa, niin voit sitten valita sen mukaan, kumpi parhaimmalta tuntuu. Ja nyt alkuun vielä ihan pari sanaa siitä, että kun me lähdetään tekemään yin-joogaa, niin kaikista tärkeintä on se, että kuuntelet koko ajan sun omaa kehoa. Eli kaikki asennot voi näyttää sulla erilaiselta, mitä ne näyttää täällä mulla. Ja se on oikein ok. Eli liikutaan koko ajan sen oman kehon ehdoilla. Ei mennä omien rajojen yli, vaan lempeästi nojaillaan niihin. Jos sulla ei vielä ole kaikkia välineitä siinä sun vieressä, niin pistä pauselle ja käy nappaamassa, niin päästään aloittamaan. Ja ihan ensimmäisenä käydään selinmakuulle sinne joogamatolle tai ihan vaan matolle, jos ei sulla ole jooga- tai jumppamattoa. Voit maata siellä hetken aikaa silleen, että jalat saa olla aavistuksen verran irti toisistaan ja kädet irti sieltä kyljistä ja vaan hengitä tässä. Pari hengityskiertoa sisään ja ulos. Voit tunnustella, kuinka alusta kannattelee sua. Huomaa sun pään paino siellä alustaa vasten. Samoin hartiat, selkä, pakarat, takareidet, pohkeet ja kantapäät. Voit lähteä tuomaan polvet koukkuun ja jalkapohjat lattiaa vasten. Lähdetään tekemään ihan pientä liikettä, viemään polvia ensin tonne oikealle puolelle. Pieni liike ja takas keskelle. Vasemmalle ja takas keskelle. Jälleen oikealle. Ei tarvitse viedä pitkälle. Ja tuo takas keskelle. Ja sama vasemmalle. Ja takas keskelle. Jos susta tuntuu, ja voit tehdä omaan tahtiin muutaman kerran tätä vielä. Jos susta tuntuu hyvältä harjoituksen aikana pitää silmiä kiinni, niin voit pitää silmät suljettuina. Mutta jos silmien sulkeminen ei tunnu mukavalta, niin ota kiintopiste sieltä sun edestä ja koita pitää sitä kohti pehmeä katse. Ja nyt viimeinen kerta, molemmat puolet. Ja kun olet valmis, niin palauta jalat keskelle. Voit suoristaa
jalat. Ja nyt lähdetään liuuttaan oikeata jalkapohjaa sisäreittä, pohjetta ja sisäreittä pitkin ylöspäin. Ja palauta rauhassa alas. Jälleen voit liuuttaa takas ylös. Ja palauta alas. Uudestaan. Liuuta jalkapohjaa sisäreittä pitkin ylös. Ja rauhassa alas. Tehdään sama toiselle puolelle. Eli vasen jalkapohja, pohjetta ja sisäreittä pitkin ylös. Ja liuuta takas alas. Jälleen liuuta ylös. Ja alas. Viimeisen kerran. Liuutus ylös. Siihen asti kun mukavasti tulee. Ja alas. Hyvä. Lähdetään täältä kohti meidän ensimmäistä Yin-Yoga-asentoa. Ja nyt, jos sulla on siellä se tyynyä tai polsteria, niin voit itse asiassa ottaa sen sinne sun vasemman kyljen puolelle. Ja laittaa oikean jalan koukkuun, jalkapohja lattiaa vasten. Nosta lantioideasta aavistuksen verran tonne maton oikeata reunaa kohti. Lähdet tuomaan polvea kohti rintaa. Voit kädellä tukea täältä polven päältä, polvitaipeesta ja lähteä kääntämään jalkaa kohti vasenta puolta. Lattiaa tai sitä tukea vasten, mikä sulla siellä on. Nyt ihan rauhassa lähde kääntää ja annetaan painovoimaan tehdä työ. Huomioi, että oikea lapa ei pääsisi tuolta kauheasti nouseen irti lattiasta, mutta jos se nousee, niin sä voit laittaa sinne tueksi esimerkiksi toisen tyynyn. Saat sinne vähän pehmikettä. Jos tämä asento tuntuu hyvältä, niin voit jäädä tähän. Jos tuntuu epämukavalta ja siltä, että tässä on vaikea olla, niin mä näytän toisen variaation. Voit tuoda molemmat polvet koukkuun, jalkapohjat lattiaa vasten, jalat lähellä toisiaan. Ja täältä lähtee kääntämään molempia jalkoja yhtä aikaa kohti maton vasenta puolta. Siihen asti kun taas menee, ja tännekin voi laittaa sitten pehmikettä tukemaan. Se voi olla tosi pienikin liike. Kuuntele sitä omaa kehoa, että millainen asento tässä hetkessä olisi semmoinen mahdollisimman mukava. Yin-joogassa me ollaan täällä asennoissa yleensä semmoinen 3–5 minuuttia. Ja täällä nimenomaan painovoima saa tehdä työtä ja se aika. Te lähdetä pakottaan kehoa ja väkisin viemään mihinkä asentoihin vaan. Tavallaan keho saa sulaa sinne. Ihan omaan tahtiin just sen verran, kun se siinä hetkessä on valmis.
Huomaa, ettei missään tunnu mitään ikävää, pistävää kipua tai puutumisen tunnetta. Se on aina viesti siitä, että nyt ollaan ylitetty kehon rajat ja keho kutsuu menemään taaksepäin tai poistuu kokonaan asennosta. Jos poistut asennosta, niin voit jäädä selinmakuuasentoon. Huomaa, että kasvot sais olla kohti kattoa. Ei käännytä kasvoja kumpaankaan sivuun. Otetaan täällä vielä pari hengityskiertoa omaan tahtiin sisään ja ulos. Ja rauhassa voit lähteä palauttamaan asentoa takaisin sinne keskelle, mistä lähdettiin liikkeelle. Otetaan tässä pieni levähdystauko. Annetaan nesteille liikkua siellä kehossa ja keho hetken aikaa palautella. Ja integroida asennon vaikutuksia. Nyt voit siirtää sen sun mahdollisen tuen, tyynyn tai polsterin sinne toiselle puolelle, oikealle puolelle rauhallisin liikkein. Ja vastaavalla tavalla kuin äsken olit asennossa, niin joko molemmat jalat koukussa lähtee kääntää jalkoja kohti maton oikeata reunaa, taikka sitten niin, että nostat vasemman jalan koukkuun jalkapohja lattiaa vasten. Aavistuksen voit siirtää lantioa sinne maton vasempaan reunaan, polvirintaa kohti ja kädellä tukien rauhassa voit lähteä kääntämään jalkaa sinne maton oikealle puolelle. Jälleen huomaa, jos tuntuu, että lapa siellä irtoaa paljon lattiasta, niin voit laittaa sinne lavan alle jälleen vähän pehmikettä, koroketta, jotta sekin saisi olla mahdollisimman rennosti ja mukavasti. Jälleen huomaa, kun hetken aikaa olet tässä asennossa viettänyt, että jos tuntuu siltä, että keho on valmis, liikkuu vähän pidemmälle,
voit esimerkiksi poistaa sieltä sen sun tuen. Mutta jos tuntuu, että tässä on hyvä, niin jää siihen missä oot. Tai jälleen, jos tuntuu siltä, että tämä asento riittää tässä hetkessä, niin voit omaan tahtiin poistua asennosta selin makuulle. Täällä vapautellaan valleasaa tilaa. Hengityksen on mahdollista syventyä. Voi olla, että tunnet siellä lantion seudulla, pakarassa, tai tuntemuksia ehkä rinnassa ja lavan alueella. Voit antaa kasvojen ilmeiden sulaa. Hampaiden olla aavistukset vähän irti toisistaan. Voit lähteä sieltä rauhallisesti palauttamaan asentoa jälleen sinne, mistä lähdettiin, selin makuulle. Suoristaa jalat. Jos tuntuu, että kaipaat pientä liikettä, niin voit vaikka kokeilla tuoda varpaita kohti toisiaan, keinutella jalkoja. Huomaat täällä, että liike lähtisi täältä reisiluista. Lähdet reisiä kääntämään. Samalla sun koko jalat kääntyy sisään ja ulkokiertoon. Sisäkiertoon ja ulkokiertoon. Rauhalliseen tahtiin. Hyvä. Nyt sä voit ottaa sieltä tyynyn tai sitten joogatiilen. Ja edelleen pysytään hetken aikaa selinmakuuasennossa. Laitetaan jalat jälleen koukkuun. Nostetaan lantioa sen verran ylöspäin, että saat sen tyynyn taidon joogatiilen tonne lantion alle. Eli ei alaselän alle, vaan nimenomaan tuohon lantion alle. Kädet saa olla irti sieltä kyljistä, sen verran auki kun hyvältä tuntuu. Jälleen katse pehmeästi suoraan ylöspäin kohti kattoa tai silmät voit pitää kiinni, jos hyvältä tuntuu. Täältä lähde suoristaan oikea jalka. Jos tuntuu hyvältä, voit suoristaa myös vasemman jalan. Jos ei tuntunut mukavalta
suoristaa jalkoja, niin voit jättää jalat koukkuun niin kuin ne äsken olikin. Täällä tuodaan pituutta sinne kehon etupuolelle, psoaslihakseen muun muassa, tänne lantion seudulle. Se on semmoinen yleinen stressilihas, että heti kun stressi yhtään nousee, niin psoaslihakset kiristyy ja ne on semmoiset meidän taistele pakene lihakset. Vaikuttaa myös hengityksen siihen, ettei pystytä hengittämään enää niin hyvään sisään ja ulos, vaan hengitys pinnallistuu. Alaselkä voi kipeytyä myös samalla, kun psoaslihas kiristyy. Jälleen huomaa, että hampaat saa olla irti toisistaan. Kasvojen ilmeet voi sulaa. Just sen verran, kun tässä hetkessä ja antaa myöden. Jos tuntuu siltä, että tämä on liian voimakas taakse taivutus, alaselkään alkaa tuntua ikävältä, niin muista jälleen voit tuoda polvet koukkuun. Se helpottaa alaselän painetta. Tai vaihtoehtoisesti jälleen poistua kokonaan asennosta. Hyvä. Tuo polvet koukkuun. Tässä ihan pieni hetki. Nosta lantio sen verran, että saat sieltä tuen pois alta. Ja suorista jalat. Jos tuntuu, että selkä kaipaisi nyt itse asiassa jotain pientä vastaliikettä, voit tuoda polvet koukkuun kohti rintaa. Napata niistä kiinni ja vähän keinutella esimerkiksi lantioa puolelta toiselle. Siellä voit vapauttaa jalat. Voit rauhallisesti kääntyä kyljen kautta kohti konttausasentoa. Täältä nyt, jos sulla on sitä koroketta, niin ota joogatiiliä tai sitten mikä koroke sulla ikinä onkaan, esimerkiksi tyyny, niin siihen lähelle lantioon.
pistän tuonne toiselle puolelle, missä ei ole tuossa edessä. Täältä mennään nelinkontin asentoon ja lähdetään tuomaan oikeata polvea ja säärtä, itse asiassa oikeata nilkkaa kohti vasempaa rannetta sen verran kun sieltä tulee. Ei tarvitse tulla ihan sinne ranteeseen lähellekään. Huomaat, että mullakin jää enemmän tonne pakaran alle. Ja vasenta jalkaa voit viedä aavistuksen verran taaksepäin, jälleen sen mukaan miltä omassa kehossa tuntuu. Nyt jos tuntuu siltä, että kaipaisit sinne tukea, niin sä voit laittaa tonne oikean pakaran alle tukipalikkaa. Tää helpottaa myöskin polven paineeseen. Ja sitten sieltä rauhassa omaan tahtiin lähtee tuleen alaspäin kohti nukkuva joutsen asanaa. Täällä jälleen, jos tuntuu, että kaipaat vähän jotain tukea päälle, niin voit laittaa, jos sulla on siinä jotakin semmoista pehmuketta, että saat esimerkiksi otsan nojaamaan. Jos keho antaa myöden, voit mennä lähemmäksi lattiaa. Muista taas kuunnella ja kunnioittaa niitä oman kehon rajoja ja tuntemuksia. Tässäkään asennossa ei mitään pistävää kipua, puutumista, kihelmöintiä saisi tulla. Ja jos tulee, niin se on jälleen kehon merkki siitä, että nyt pitäisi ottaa takapakkia asennon kanssa. Ja jos tänne alas tuleminen tuntuu siltä, että tämä ei ole sun keholle se, mikä se haluaa tulla, niin sä voit myös ihan hyvin jäädä enemmänkin tänne yläasentoon, kädet enemmän suorana tänne tuettuna. Huomaa, että hengitys saisi kulkea mahdollisimman vapaasti. Ja jos asento alkaa sulle riittämään, niin voit rauhallisesti poistua tästä ja mennä esimerkiksi vatsa- tai kylkimakuulle. Yin-joogassa ja somaattisessa yin-joogassa etenkin niin on aina vapaaehtoista olla missä tahansa asennossa. Ja jos joku asento ei joskus kutsu, niin sen voi aina hyvillä mielillä skipata ja ottaa sitten välissä semmoinen lepoasento, mitä vaan tässä hetkessä kutsuu. Eli painotetaan sitä oman kehon kuuntelua ja semmoisten omien valintojen tärkeyttä.
Lähdetään täältä vähitellen rauhassa. Nousee ylöspäin. Takas kohti konttausasentoa. Ja otetaan pieni huilitauko vatsamakuulla. Voit täällä lähteä keinuttaa kevyesti lantioa puolelta toiselle. Hyvä. Ja pysäyttää liikkeen. Lähdetään täältä taas nouseen kohti konttausasentoa. Sitten sama liike toiselle puolelle, eli vasenta polvea eteenpäin ja oikeata jalkaa taaksepäin sen verran kun hyvältä tuntuu. Jälleen tunnustele, haluatko jäädä mieluummin tänne yläasentoon. Oletko ehkä täällä hetken aikaa. Kaipaatko sinne tukea sinne taas toisen pakaran alle. Jos kaipaat, niin laita. Ja omaan tahtiin laskeudut alemmaksi, jos keho antaa myöden. Ja yksi hyvä huomio, minkä olet ehkä saattanut huomata itsekin jo pelkästään tämän harjoituksen aikana, niin kehossa on yleensä aina puolieroja. Ja voi olla, että sama asana, mitä tehdään, asento, niin näyttääkin ihan eriltä eri puolilla tehtyinä. Ja se on ihan täysin normaalia.
Ja täältä jälleen rauhallisin liikkein. Voit lähteä kohti konttausasentoa. Sieltä vatsa makuulle. Ja jälleen keinotella lantioa rauhassa omaan tahtiin muutaman kerran puolelta toiseen. Saadaan siellä kehostossa nesteet liikkumaan paineistuksen jälkeen. Nyt voit kääntyä vielä rauhassa selin makuulle. Kohti viimeistä savasmanaa lepoasentoa. Nyt itse asiassa, jos sulla on viltti lähettyvillä ja haluat jotain lämmikettä sinne kehon päälle laittaa, niin voit laittaa viltin päälle ja matalan tyynynkin esimerkiksi sinne pään alle. Silleen selkäranka saisi kumminkin olla mahdollisimman suorana. Viimeinen lepoasento ja yleensäkin ne lepoasennot ehkä jooga-asenoiden välissä voi tuntua kaikista vaikeimmilta ja haastavammilta, kun ei tehdä mitään. Ne on itse asiassa tosi tärkeitä hetkiä, jolloin keho saa integroida sitä uutta asentoa, minkä se on muodostanut, päästänyt irti niistä mahdollisista kireyksistä. Nesteet saa myöskin lähteä liikkeelle ja virrata aina tässä lepoasennossa. Jälleen kiinnittää huomioon sinne niihin kehon osiin, jotka makaa ja lepää alustaa vasten. Takaraivo, hartiat, käsivarret, yläselkä, keskiselkä ja alaselkä, pakarat, takareidet, pohkeet ja kantapäät. Jos tuntuu, että haluat vielä jäädä tähän asentoon lepäilemään, niin voit jäädä. Voit pistää harjoituksen pauselle. Ehkä laitat sinne polvitaipeitten alle vähän koroketta, esimerkiksi tyynyn, niin
Alaselkis saa olla rennommin. Mutta muussa tapauksessa voit lähteä kääntyä sieltä oikealle kyljelle rauhalliseen tahtiin. Nousta kohti istuma-asentoa. Ota sellainen istuma-asento, joka sua tässä hetkessä kutsuu. Voit lempeästi silitellä sen. Esimerkiksi reisiä. Käsivarsia. Katsella vähän ympärille, mitä siellä sun tilassa näkyy, mitä näet oikealla puolella ja vasemmalla puolella. Ja jälleen ottaa katseen suoraan eteenpäin. Mä haluan kiittää sua, että mä sain jakaa tämän harjoituksen sun kanssa. Kiitos sun ajasta. Jos haluat laittaa mitään palautetta harjoituksesta, voit laittaa tänne alle taikka pistää mulle viestillä Instagramissa tai sähköpostilla. Mä laitan ne tuohon alle myöskin. Kiitos paljon tästä ajasta, minkä mun kanssa jaoit. Namaste.